Oppitunti 1. Kulinaariset herkut. Se oli uskomatonta. Minulla oli elämäni paras sushi ja ramen. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Minne kävit syömässä? Vierailin pienessä keskustassa, joka on erikoistunut japanilaiseen keittiöön. Olen kuullut, että ravintolalla on fantastinen maine tuoreista raaka-aineistaan. Kyllä, jokainen purema oli täynnä makua. En voinut saada tarpeekseni. Voin vain kuvitella. Täydellisesti kypsennettyjen nuudeleiden rakenne on lyömätön. Täysin. Kokeilin jopa ainutlaatuisia rullia, joita en ollut koskaan ennen nähnyt. Rakastan kokeilla uusia ruokia. On aina jännittävää löytää uusia makuja. Suunnitellaan yhdessä matka sinne. Haluaisin jakaa tämän kokemuksen kanssasi. Oppitunti 2. Globalisaatiokeskustelu. Yksi viime aikoina laajalti keskustelun aiheista on globalisaatio. Kyllä, vaikka on vähän yksimielisyyttä siitä, mitä se todellisuudessa on, sen vaikutus on kiistaton. Täsmälleen. Se vaikuttaa talouksiin, kulttuureihin ja jopa ympäristöön. Minusta on mielenkiintoista, miten eri ihmiset näkevät globalisaatiota eri tavoin. Kyllä, jotkut näkevät sen kasvun mahdollisuutena, kun taas toiset näkevät sen uhkana. On tärkeää pohtia useita näkökulmia sen monimutkaisuuden ymmärtämiseksi. Täysin. Jatketaan keskustelua näistä näkökulmista saadaksemme syvempiä näkemyksiä. Haluaisin sen. Näihin keskusteluihin osallistuminen voi todella laajentaa näköalojamme. Kyllä, globalisaation vivahteiden ymmärtäminen on nykyään välttämätöntä. Oppitunti 3. Matkustusasetukset. Kyllä, olen harkinnut junaa vaihtoehtona, mutta pidän parempana taksin mukavuutta. Tuossa on järkeä. Taksit voivat olla suorempia ja säästää aikaa. Täsmälleen. Varsinkin kun minulla on matkatavarat tai kun minulla on kiire. Olen samaa mieltä. Sillä tavalla voi myös olla mukavampaa matkustaa. Kyllä, ja pidän siitä, että minut jätetään suoraan määränpääni sisäänkäynnille. Täysin. Sitä mukavuutta on vaikea voittaa. Suunnitellaan kuljetusvaihtoehtomme matkalle etukäteen. Hyvä idea. Se auttaa meitä välttämään viime hetken stressiä. Olen innoissani voidessani ottaa kaiken irti matkakokemuksestamme. Oppitunti 4. Ostokset. Voi, ja emme voi unohtaa WC-paperia, se on pakko saada. Hyvä pointti. Se on yksi niistä oleellisista asioista, joita et ymmärrä tarvitsevasi ennen kuin se on poissa. Täsmälleen. Mitä muuta meidän pitäisi mielestäsi lisätä ostoslistallemme? Kyllä, meidän pitäisi ehdottomasti ottaa mukaan myös joitain siivoustarvikkeita. Se kuulostaa fiksulta. Kaiken pitäminen siistinä on tärkeää. Täysin. Otetaan myös eväitä viikolle. Hieno idea. Terveelliset välipalat voivat pitää meidät virkeinä. Kyllä, ja ne sopivat täydellisesti, kun meillä on nälkä aterioiden välillä. Olen iloinen, että järjestämme ostoslistamme yhdessä. Oppitunti 5. Cowboyperinne. Se oli vähemmän työtä cowboyille, mutta suuret karjatilat työllistävät heitä edelleen keräämään karjaa brändäystä tai myyntiä varten vielä tänäkin päivänä. Se on mielenkiintoista.
On hämmästyttävää, kuinka jotkut perinteet pysyvät ajan tasalla. Kyllä, cowboyn taitoja arvostetaan edelleen karjataloudessa. Täysin. Heidän asiantuntemuksensa on välttämätöntä tehokkaan karjanhoidon kannalta. Rakastan, kuinka tämä ammatti on kehittynyt, mutta silti pysynyt uskollisena juurilleen. Kyllä, se on kiehtova sekoitus historiaa ja nykyaikaisia käytäntöjä. Tutustutaanpa lisää cowboyden elämään ja heidän rooliinsa tänään. Haluaisin sen. Heidän panoksensa ymmärtäminen voi olla varsin valaisevaa. En malta odottaa, että pääsen oppimaan lisää tästä ainutlaatuisesta elämäntyylistä. Oppitunti 6. Tasapainoiset ateriat. Tasapainoinen ruokavalio tarkoittaa eri ruokaryhmien sisällyttämistä jokaiseen ateriaan. Olen täysin samaa mieltä. Se on välttämätöntä hyvän terveyden ylläpitämiseksi. Kyllä, monien ravintoaineiden saanti auttaa kehoamme toimimaan kunnolla. Täysin. Se pitää energiatasomme yllä koko päivän. Suunnittelemme ateriamme tämän mielessä. Hieno idea. Voimme sisältää hedelmiä, vihanneksia, proteiineja ja viljoja. Kyllä, ja meidän pitäisi kokeilla myös uusia reseptejä. Rakastan sitä. Ruoanlaitto voi olla hauska tapa tutustua erilaisiin makuihin. Olen innoissani voidessani luoda yhdessä herkullisia, terveellisiä aterioita. Oppitunti 7. Musiikkimatka. Niin paljon kuin teenkin, soitin enimmäkseen pianoa, mutta opin myös soittamaan rumpuja. Se on vaikuttavaa. Hienoa, että sinulla on niin erilaisia musiikillisia kykyjä. Kyllä, eri instrumenttien soittaminen antaa minulle laajemman käsityksen musiikista. Täysin. Jokaisella soittimella on ainutlaatuinen soundinsa ja fiiliksensä. Rakastan sitä, kuinka rumpujen soittaminen tuo musiikkiini erilaisen rytmin. Kyllä, on varmasti innostavaa pitää rytmiä rumpujen kanssa. Se todella on. Nautin jammailusta ystävien kanssa, jotka soittavat myös muita instrumentteja. Se kuulostaa niin hauskalta. Musiikillinen yhteistyö voi olla hieno kokemus. Haluaisin jakaa kanssasi joitakin suosikkikappaleitani jonain päivänä. Oppitunti 8. Vapaa-ajan aktiviteetit. Se kuulostaa palkitsevalta. Mitä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Rakastan uusien harrastusten tutkimista, erityisesti kaikkea taiteeseen ja luovuuteen liittyvää. Se on upeaa. Taide voi olla niin tyydyttävä tapa ilmaista itseään. Kyllä, mielestäni kauniin luominen on uskomattoman tyydyttävää. Olen täysin samaa mieltä. Se on myös loistava lähde stressille. Täysin. Viihdyn myös ulkona aina kun mahdollista. Luonnolla on tapa virkistää mieltä ja sielua. Kyllä, tunnen itseni aina nuoremmaksi vaelluksen tai puistokävelyn jälkeen. Suunnitellaan pian yhteistä ulkoilua. Oppitunti 9. Seikkailunhaluisia aktiviteetteja. Harrastatko seikkailua lomasi aikana? Kyllä, menin patikoimaan ja kokeilin surffausta ensimmäistä kertaa. Se kuulostaa jännittävältä. Millainen oli surffauskokemus? Se oli haastavaa, mutta uskomattoman hauskaa. Aalloilla ratsastaminen oli mahtava tunne. Voin vain kuvitella.
Onnistuitko nousemaan laudalle? Kyllä, tein. Se kesti muutaman yrityksen, mutta kun sain sen käsiini, se oli innostava. Entä vaellus? Minne menit? Vaelsin vuorilla, näkymät ylhäältä olivat henkeä salpaavat. Se kuulostaa täydelliseltä yhdistelmältä seikkailua ja luontoa. Oppitunti 10. Muotivalinnat. Haluaisin palautetta siitä, mitkä aurinkolasit näyttävät parhailta. Varma. Tarvitsen aurinkolasit, jotka sopivat kesäasuihini. Se on fiksu idea. Monipuolisia lisävarusteita on aina hyvä olla. Täsmälleen. Haluan jotain tyylikästä, mutta myös käytännöllistä aurinkoiseen päivään. Katsotaanpa erilaisia tyylejä, ehkä jotain klassista tai trendikästä. Kalistun kohti klassista muotoa, se ei koskaan mene pois muodista. Hyvä valinta. Klassiset aurinkolasit täydentävät mitä tahansa ilmettä. Kyllä, ja haluan niiden kestävän myös ulkoiluun. Etsitään täydellinen pari, joka täyttää kaikki tarpeesi. Oppitunti 11. Tarvikkeiden ostaminen. Keskustassa on putiikki, jossa on suuri valikoima muodikkaita asusteita. Se kuulostaa täydelliseltä paikalta löytää ainutlaatuisia esineitä. Kyllä, heillä on kaikkea koruista käsilaukkuihin. Rakastan putiikkeja, niissä on aina jotain erityistä, mitä et löydä muualta. Täysin. Katsotaanpa se tänä viikonloppuna. En malta odottaa. Etsin ilmettä kohottamaan asujani. Se on hieno idea. Asusteet voivat todella muuttaa ilmettä. Kyllä, ja rakastan kokeilla erilaisia tyylejä. Tehdään siitä hauska päivä ja tutkitaan kaikkia vaihtoehtoja. Oppitunti 12. Pariisin tutkimus. No, Pariisi on pakollinen vierailu sen ikonisten maamerkkien ja taiteellisen kulttuurin vuoksi. Täysin. Eiffeltorni ja Louvre ovat listani kärjessä. Kyllä, äläkä unohda Montmartren viehättäviä katuja. Olen kuullut, että Sacré-Cœurin näkymä on henkeä salpaava. Se todella on. Lisäksi Pariisin tunnelma on erilainen kuin missään muualla. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan aidosta ranskalaisesta ruuasta, kun olemme siellä. Kyllä, croissanteja ja makaroneja kannattaa kokeilla. Olen innoissani voidessani tutustua kahviloihin ja nauttia pariisilaisesta tunnelmasta. Suunnitellaan matkareittimme niin, että saamme siellä olevasta ajastamme kaiken irti. Oppitunti 13. Markkinointistrategiat. Hyvä idea. Entä kohdistetut mainokset? Kyllä, se on ollut tehokas ennen yleisömme tavoittamiseen. Kohdistetut mainokset voivat todella auttaa meitä tavoittamaan potentiaaliset asiakkaat. Täysin. Voimme keskittyä tuotteistamme eniten kiinnostuneisiin väestöryhmiin. Analysoidaan aiempia kampanjoitamme nähdäksemme, mikä toimi parhaiten. Kyllä, ja meidän pitäisi harkita uusia alustoja laajentaaksemme ulottuvuuttamme. Olen innoissani voidessani ideoida luovia ideoita seuraavaa kampanjaamme varten. Minä myös. Yhdessä voimme saada aikaan jotain vaikuttavaa. Järjestetään kokous keskustellaksemme strategioistamme yksityiskohtaisesti. Oppitunti 14.
sosiaalinen media detox. Ei hätää. Kerro minulle, kuinka se menee. Voisin liittyä kanssasi sosiaalisen median detoksille. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Voi olla virkistävää pitää tauko. Täysin. Yhteyden katkaiseminen hetkeksi voi auttaa puhdistamaan mielen. Kyllä, sen avulla voimme keskittyä tosielämän vuorovaikutukseen ja kokemuksiin. Mielestäni on tärkeää löytää tasapaino digitaalisessa elämässämme. Ehdottomasti. Odotan innolla, miltä minusta tuntuu detoksin jälkeen. Tuetaan toisiamme tänä aikana, se helpottaa. Olen samaa mieltä. Odotan mielenkiinnolla merkityksellisempiä hetkiä. Pidetään toisistamme vastuullisia ja jaetaan kokemuksia. Oppitunti 15. Majoitusasetukset. Kunnossa. Haluaisitko 1 vai 2 vuoteen? 1 hengen sänky olisi hyvä minulle. Pidän siitä, että minulla on oma tila. Tuossa on järkeä. 1 hengen sänky voi olla mukava ja mukava. Kyllä, se on täydellinen hyvälle yöunelle pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Varmista, että pyydämme myös huonetta, josta on kaunis näköala. Se on hieno idea. Herääminen kauniiseen maisemaan on aina mukavaa. Tarkistan hotellilta, mitä vaihtoehtoja heillä on tarjolla. Kiitos. Arvostan, että huolehdit yksityiskohdista. Ei hätää. Olen innoissani matkastamme. Oppitunti 16. Lontoon maamerkit. Monet Lontoon kuuluisimmista rakennuksista sijaitsevat pienellä keskusalueella. Kyllä, on uskomatonta, kuinka paljon historiaa on pakattu niin pieneen tilaan. Alueella on useita valtavia maamerkkejä, jotka houkuttelevat miljoonia kävijöitä. En malta odottaa, että pääsen näkemään Lontoon Towerin ja Buckinghamin palatsin henkilökohtaisesti. Täysin. Jokaisella sivustolla on oma ainutlaatuinen tarinansa kerrottavana. Rakastan sitä, kuinka kaupungin halki käveleminen voi tuntua kuin astuisi ajassa taaksepäin. Kyllä, arkkitehtuuri ja historia ovat todella kiehtovia. Otetaan paljon kuvia tutkiessamme. Ehdottomasti. Tämä matka tulee olemaan täynnä unohtumattomia muistoja. Oppitunti 17. Pääsiäisperinteet. Pääsiäinen on perinteisesti ollut yksi kristinuskon tärkeimmistä juhlapäivistä. Kyllä, se juhlii Jeesuksen ylösnousemusta, joka on keskeistä kristinuskossa. Täysin. Monilla perheillä on ainutlaatuisia perinteitä noudatettavana tänä aikana. Pidän siitä, kuinka se tuo ihmiset yhteen juhliin ja pohdiskeluun. Kyllä, ja juhlaateriat ja aktiviteetit tekevät siitä vielä erikoisemman. Nautin munametsästyksestä ja pääsiäisen mukana tulevista koristeista. Se on iloinen tilaisuus täynnä toivoa ja uudistumista. En malta odottaa, kuinka yhteisömme juhlii tätä vuotta. Osallistutaan paikallisiin tapahtumiin ja perinteisiin. Oppitunti 18. Palapelin ratkaiseminen. Palapelin ratkaisemisen jälkeen se on kuin henkinen harjoitus, joka saa sinut tuntemaan olosi tyytyväiseksi. Täysin. Se haastaa aivosi niin hauskalla tavalla. Kyllä, ja saavutuksen tunne kovan palapelin suorittamisen jälkeen on uskomaton. Rakastan sitä,
kuinka se pitää mieleni terävänä samalla kun se on viihdyttävä. Täsmälleen. Se on loistava tapa rentoutua pitkän päivän jälkeen. Tehdään tavaksi tehdä pulmia yhdessä säännöllisesti. Haluaisin sen. Seurassa on aina hauskempaa. Kyllä, voimme jakaa vinkkejä ja strategioita matkan varrella. Olen innoissani nähdessäni, kuinka monta pulmaa voimme ratkaista yhdessä. Oppitunti 19. Julkinen liikenne. Meillä on hyvät bussi- ja metroyhteydet kaupungissa. Se on hienoa kuulla. Se tekee liikkumisesta niin paljon helpompaa. Kyllä, ne ovat edullisia ja käteviä päivittäiseen työmatkaan. Ymmärrän, että joukkoliikenne voi myös vähentää liikenneruuhkia. Täysin. Se on kestävämpi vaihtoehto matkustamiseen. Pidän siitä, että se on kaikkien, myös turistien, saavutettavissa. Kyllä, sen avulla ihmiset voivat tutustua kaupunkiin ilman pysäköinnin vaivaa. Olen innoissani voidessani käyttää bussia ja metroa vierailuni aikana. Suunnittelemme reitit etukäteen, jotta saamme siitä kaiken irti. Oppitunti 20. Työpaikan etiikka. Reilu kilpailu on ratkaisevan tärkeää kaikilla työpaikoilla, jotta kaikilla on mahdollisuus menestyä. Olen täysin samaa mieltä. Se luo terveellisen ympäristön työntekijöille. Kyllä, ja se estää kaunaa ryhmän jäsenten keskuudessa. Täysin. Selkeä viestintä odotuksista on välttämätöntä. Näin jokainen työntekijä tietää, mitä tehdä ja mitä ei. Täsmälleen. Se lisää luottamusta ja tiimityötä. Varmistamme, että edistämme näitä arvoja työkulttuurissamme. Haluaisin sen. Se on tärkeää yhteiselle menestyksellemme. Yhdessä voimme luoda kannustavan ilmapiirin kaikille. Oppitunti 20. Edunvalvontapuhe. Taas tänä iltana, heidän nimissään, olen tullut tänne puhumaan heidän puolestaan. Se on voimakasta. On tärkeää puolustaa niitä, jotka eivät voi puhua puolestaan. Kyllä, tunnen vahvan vastuun lisätä tietoisuutta heidän ongelmistaan. Täysin. Äänelläsi voi olla merkittävä vaikutus heidän elämäänsä. Haluan korostaa heidän kohtaamiaan haasteita ja rohkaista toimintaan. Se on upea tavoite. On tärkeää innostaa muita osallistumaan. Kyllä, yhdessä voimme luoda liikkeen positiiviselle muutokselle. Olen ylpeä sinusta tämän aloitteen tekemisestä. Kiitos. Mietitään, kuinka voimme levittää tätä viestiä eteenpäin. Oppitunti 22. Työkeskustelu. Hei. Onko sinulla hetki aikaa? Halusin keskustella kanssasi jostain. Toki minulla on aikaa. Mitä sinulla on mielessäsi? Olen miettinyt tulevaa projektiamme ja sitä, kuinka voimme parantaa sitä. Se kuulostaa hienolta. Olen aina avoin keskustelemaan uusista ideoista. Uskon, että voisimme hyötyä enemmän yhteistyöstä joukkueen kesken. Täysin. Yhdessä tekeminen voi lisätä luovuutta ja tuottavuutta. Sovitaan tapaaminen, jossa kerätään kaikkien mielipiteitä. Kyllä, tällä tavalla voimme varmistaa, että jokainen tuntee olevansa mukana ja arvostettu.
Odotan innolla, mitä voimme saada aikaan joukkueena. Oppitunti 23. Ajamaan oppiminen. Kyllä, opiskelen nyt tiesääntöjä. On jännittävää saada tämä tieto. Se on upeaa. Ajamaan oppiminen avaa monia mahdollisuuksia. Täysin. En malta odottaa, että pääsen tuntemaan vapauden päästä tielle. Kyllä, ja ajokortti tekee matkustamisesta paljon helpompaa. Odotan myös innolla ajamista paikkoihin, joissa en ole koskaan ennen käynyt. Se kuulostaa seikkailulta. Harjoitteletko säännöllisesti? Kyllä, yritän istua ratin takana niin usein kuin mahdollista. Se on paras tapa rakentaa itseluottamusta ja parantaa taitojasi. Arvostan tukeasi. Se todella motivoi minua. Oppitunti 24. Matka-aika. Hienoa. Kuinka kauan luulet kestävän päästä lentokentälle? Se kestää yleensä noin 30 minuuttia liikenteestä riippuen. Se kuulostaa järkevältä. On hyvä suunnitella etukäteen mahdollisia viivästyksiä. Kyllä, annan aina lisäaikaa varmuuden vuoksi. Mielestäni meidän pitäisi pyrkiä lähtemään tunti aikaisemmin ollaksemme turvallisia. Se on fiksu idea. Se antaa meille aikaa rentoutua ennen lentoa. Täsmälleen. Haluan välttää viime hetken kiirettä. Minä myös. Varmistamme, että meillä on kaikki pakattu ja valmiina lähtöön. Olen innoissani matkastamme. Siitä tulee hieno seikkailu. Oppitunti 25. Positiiviset vuorovaikutukset. No, hymyllä ja tervehtimisellä aloittaminen auttaa murtamaan jään. Se on hyvä idea. Lämmin vastaanotto luo positiivisen sävyn. Täysin. Se saa ihmiset tuntemaan olonsa mukavaksi ja arvostetuksi. Kyllä, ja se kannustaa avoimeen kommunikaatioon heti alusta alkaen. Mitä muuta voimme tehdä luodaksemme ystävällisen ilmapiirin? Voisimme esittää avoimia kysymyksiä kannustaaksemme muita jakamaan. Se on hieno ehdotus. Se kutsuu syvempään keskusteluun. Kyllä, ja meidän pitäisi myös kuunnella aktiivisesti heidän vastauksiaan. Rakastan sitä. Se osoittaa, että välitämme aidosti siitä, mitä heillä on sanottavaa. Oppitunti 26. Maksutavat. Kassalla käytän yleensä luottokorttiani saadakseni parempia palkintoja. Se on fiksua. Luottokortit tarjoavat usein käteistä takaisin tai pisteitä ostoksista. Täsmälleen. Se on loistava tapa maksimoida kulutukseni. Käytän kuitenkin mieluummin pankkikorttiani jokapäiväisiin kuluihin. Tuossa on järkeä. Se auttaa pitämään menot budjetin sisällä. Kyllä, ja se on helpompi hoitaa ilman velkaa. Varmistamme, että pidämme kirjaa kuluistamme menetelmästä riippumatta. Täysin. Budjetointi on taloudellisen vakauden avain. Olen iloinen, että keskustelemme näistä tärkeistä aiheista. Oppitunti 27. Ainutlaatuisia matkamuistoja. Anteeksi. Voitko ehdottaa jotain erityistä? Etsimme ainutlaatuista matkamuistoa matkoiltamme. Se on hieno idea. Paikalliset käsityöt tekevät usein parhaita matkamuistoja.
Olen samaa mieltä. Heillä on osa paikan kulttuurista ja historiasta. Kyllä, ja käsin tehdyt esineet kertovat usein tarinan, jota massatuotetut eivät. Tutkitaan paikallisia markkinoita, heillä on yleensä upea valikoima. Täysin. Myös paikallisten käsityöläisten tapaaminen voi olla upea kokemus. En malta odottaa löytäväni jotain merkityksellistä kotiin tuotavaksi. Tehdään matkamuistojen etsinnästä seikkailu sinänsä. Oppitunti 28. Rantaluottamus. Olet oikeassa. Haluan tuntea oloni itsevarmaksi ja tyylikkääksi rannalla. Täysin. Kyse on oikean asun valitsemisesta. Mitä ehdotat rannalle? Kiva uimapuku yhdistettynä kevyeen peittoon tekee ihmeitä. Se kuulostaa hienolta. Lisävarusteet voivat myös vaikuttaa. Kyllä. Leveälierinen hattu ja aurinkolasit sopivat täydellisesti. Rakastan sitä ideaa. Se lisää asuun tyylikkyyttä. Lisäksi ne suojaavat sinua auringolta. Tuplavoitto. Täsmälleen. Nyt olen innoissani rannasta. Oppitunti 29. Kotikuvaus. Talo on maalattu valkoiseksi, talon yläosa on punatiilistä. Se kuulostaa hurmaavalta. Onko se perinteinen tyyli? Kyllä, siinä on klassinen ulkoasu modernilla otteella. Rakastan sitä yhdistelmää. Millainen on sisäpuoli? Se on kodikas, jossa on paljon luonnonvaloa ja avoimia tiloja. Täydellinen perhejuhliin. Onko sinulla puutarhaa? Kyllä, pieni värikkäillä kukilla. Se kuulostaa ihanalta. Puutarhanhoito voi olla niin rentouttavaa. Se todella on. Nautin ajan viettämisestä ulkona. Oppitunti 30. Säätoiveet. Sama täällä. Se vie kaiken energiani. Rukoilkaamme kylmempiä päiviä. Kyllä, mukava tuuli olisi virkistävää. Mikä on suosikki vuoden aikasi? Rakastan syksyä, värit on kauniita. Syksy on ihana. Nautin mukavista neulepuseroista. Täsmälleen. Se on täydellinen aika lämpimille juomille. Ja nauttia luonnon kauneudesta. En malta odottaa. Minä myös. Tässä toivotaan nopeaa muutosta. Oppitunti 31. Parvekeunet. Oletko kokeillut tarkistaa asuntojen tiedot netistä? Kyllä, löysin muutaman parvekkeellisen ja parkkipaikan. Se kuulostaa hienolta. Miltä ne näyttävät? Yhdestä on kaunis näkymä kaupungin horisonttiin. Vau, sen täytyy olla mahtavaa. Onko se kallista? Se on vähän kallis, mutta sen arvoinen sijaintiin nähden. Olen samaa mieltä, parveke voi todella parantaa asumiskokemusta. Täsmälleen. Kuvittele juovasi kahvia ulkona aamulla. Se kuulostaa täydelliseltä. Oppitunti 32. Yksityisyysongelmat. Olen täysin samaa mieltä. On hälyttävää, kuinka tietomme ovat helposti saatavilla. Ehdottomasti minusta tuntuu,
että yksityisyys on menneisyyttä. Se saa sinut miettimään, kuinka turvallisia olemme verkossa. Eikö? Jopa yksinkertaisia asioita, kuten selaamista, voidaan seurata. On totta, että on tärkeää olla varovaisia sen suhteen, mitä jaamme. Käytän nyt eri salasanoja kaikkeen. Se on fiksu liike. Onko suosittelemasi sovelluksia? Kyllä, salasananhallintaohjelmat voivat olla todella hyödyllisiä. Minun pitäisi perehtyä asiaan. Kuulostaa hyvältä ratkaisulta. Oppitunti 33. Perfect Pref. Selvä. Entä veden lämpötila keittämistä varten? On parasta käyttää vettä, jonka lämpötila on noin 195 Fahrenheit-astetta. Mielenkiintoista. Onko sillä todella merkitystä? Täysin. Se tuo esiin kahvin maun. Olen käyttänyt kiehuvaa vettä, ehkä siksi se maistuu. Täsmälleen. Hieman matalampi lämpötila voi parantaa makua. Täytyy kokeilla sitä ensi kerralla. Muita vinkkejä. Anna myös jähmettyä juuri sopivan ajan. Hieno neuvo. En malta odottaa, että pääsen valmistamaan seuraavan kupin. Oppitunti 34. Luonnon ihmeet. Puistossa on niin monenlaisia ankkoja. Kyllä, ja urheilukaloja on myös täällä runsaasti. On uskomatonta, kuinka monimuotoinen tämä ekosysteemi on. Noin 80% metsästä koostuu erilaisista lajeista. Se on kiehtovaa. Käytkö täällä usein? Yritän. Se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Olen samaa mieltä, se on niin virkistävää. Oletko nähnyt harvinaisia lintuja? Kerran huomasin haikaran täällä. Se oli upeaa. Haluaisin nähdä sen. Luonnolla on niin paljon tarjottavaa. Oppitunti 35. Nukkumaan menorituaalit. On mukavaa välttää näyttöjä ja lukea kirjaa ennen valojen sammuttamista. Olen täysin samaa mieltä, se auttaa minua rentoutumaan. Olen yrittänyt luoda rutiineja parempaan uneen. Se on hieno idea. Mitä sinä luet? Enimmäkseen fiktiota, se vie minut toiseen maailmaan. Rakastan sitä. Onko sinulla suosikkikirjailijaa? Kyllä, pidän todella Haruki Murakamin teoksista. Hänellä on niin ainutlaatuinen tyyli. Voisin lukea jonkun hänen kirjastaan. Sinun pitäisi. Se on upea pakopaikka. Oppitunti 36. Pikapuhelu. Ota aikaa puheluun, olen täällä. Kiitos. Arvostan kärsivällisyyttäsi. Ei hätää. On tärkeää käsitellä näitä asioita rauhallisesti. Täsmälleen. Kiire voi johtaa virheisiin. Minulla on aina parempi olo, kun otan aikaa. Kyllä, se auttaa vähentämään stressiä. Oletko kiireinen tänään? Ei liikaa, vain luettavaa. Kuulostaa kivalta. Mitä luet? Mysteeriromaani, se on aika koukuttavaa.